Terve, randomaisi kaverit. Me ollaan tekemässä nyt parhaimmillaan levyä. Mulla on helkkärimoinen flunssa, mutta se ei estä. Se on, kaikki on kiinni laulutekniikasta ja näistä hyvistä laitteista, mitä lääkärit on keksinyt tai tiedemiehet. Tämä levy on pian valmis ja meillä on erittäin hyvä fiilis täällä studiossa Maikkelin ja Mikon kanssa, niin mä uskon, että me tehdään ihmeitä. Ja odottamaan levyä, kun se ilmestyi maaliskuussa, niin ole tervetullut keikalle. Yeah, I'm back for good times.